Välispiikki. Nuori mies kävi siinä ja sai luusuamassa pitkin kyliä. Sieltä tuli Jukka. Täällä on tapahtunut. Niin, tuollakin tapahtui. Saatana 4 rekiä puita. Oi helvetti. Joo. Tosiaan joo. Laitapa selittää. Niin. Todettiin, että moottoriin on ilmaantunut tämmöstä, vai voit vähän kuvata tänne, tämmöstä pikkusta öryä tuonne noin niin. Ruvettiin sitten älskäähän tuossa vähäsen ja otettiin kone pois sillä välin, kun sä kävit, missä sä kävikään niin. Syöpöttelemässä. Okay. Joo, ne otin mä moottorin sitten pois paikoiltahan niin. Moottori pois ja ruvettiin tutkimaan, että mitä se on syönyt ja laakerit oli vähän huonona, voihan kahtua nettuossa myöhemmin miltä ne näytti, niin ei ruvettu enää ottaa riskejä sen suhteen. Joo, siellä oli vähän kermaatia tuli tuolta öljyysäästä jostain syystä, niin kuin näitte varmaan aikaisemmin. Sen seurauksena ruvettiin sitten tekemään koeponnistustestiä, että onko sylinteriputket ehjänä ja muuta ja niistä ei löydetty mitään. Paineet oli 3,5 baaria, tehtiin tuolla limanpainetta jonkun aikaa ja istuttiin vähän aikaa. Laakeria käytettiin yhtä irti, se on nyt taas tuolla paikalla. Mutta se nyt jäi vielä kuvaamatta, mutta voidaan kahtua myöhemmin uusi tilanne. Mutta miltä näyttää 4 kautta ajetut laakerit? Joo, ehkä lakru oli huono ja öljy on kermaa, mutta muuta ei vielä tiedä. Muuta ei vielä oikein tiedä. Vähän se oli ohojurit vuosi. Pikkusen öljyä, kun se oli tuoda väärinpäin tai jotain, niin tuli ohojureiden välistä kanaviin vähän oilia. Ja tuollakin on niinku tommoista jotenkin vähän kyseenalaisen näköistä öljyä. Ei oikein niinku rehellisesti. Se ei ole rehellistä kermaa, mutta se on semmoista maitokahvaa. Ei, ja kun ei oikein keksitä mistä se on tullut, niin piti ruveta sitä tutkimaan, mutta tämä on nyt menossa palaaviksi. Joo. Paras koko koneen ja vossikka, kaikki rakastamaan vossikka. Vossikkaa. Aina tää vossikkaa vähän kun. Joo. Black Smokein live-videollakin niin kyseltiin, että niin, onko se meidän Miro, niin onko se vossikka. Niin. Tässä on vossikka. Tässä on vossikka, joo. Vossikka kaivoi tuolta se 4 vuotta sitten, jos varmaan ne, jotka alusta asti seurannut, niin on kuullut joskus mörkömoottorista, niin se on tuolla säkin alla. Meillä on ruuvi. Se on näin kauan pärjännyt ilman paikalle menua. Tuo varamoottoreiden varamoottori on ollut. Siinä taisi olla joskus, että sitä yritettiin laittaa silloin pari kautta sitten, mutta joku nimeltä mainittamaton mies, joka tässä kuvassakin nyt justiin on, niin katkasi männänrenkaan. Se oli Topi. Ei, oli. Pääpäsin osin. Tuli vähän semmoista piip. Pitkää aika. Siitä meni männänrengas poikki joo. Sitten sylkästiin laakeriin ja löytiin tämä takaisin. Ja sen jälkeen on the road menty 2 vuotta taas. Joo. Tämä moottori, tää on tosiaan alakerta, on ollut kasassa nyt niinku 4 kautta. On 4 kautta vetty. Ei pahaa. Tällä. Kansiremontti on tehty siinä välissä 1 kerran, mutta silläkin on nyt ajettu 2 vuotta. Ja tämähän on tuo mörkömoottorin kansi. Tää on mörkömoottorin kansi, joo. Tää on tosi hyvä kansi, hyvin fiilattu. Niin. Sitä on käytetty, mutta katsotaan nyt jos pannaan se tuohon takaisin, käyttää tämä moottorihuomolla ringin tämän kannen. Joo. Sitten tulee iso moottori isolla kannella ja isoilla kamoilla, mutta eihän me sitten väliin. Iso moottori isolla kammella ja isoilla kamoilla, joo kyllä. Sitten tulee niinku 3.2 kone. Joo. Pitää koneistattaa tämä kansia tarkistuttaakseen, oli vähän kaikenlaista. Mutta kumimoukkua joka paikka täynnä. Siellä on venttiili käynyt auki muutaman kerran. Siellä on käynyt, joo. Mä rupesin juupituupikameraa, meidän media vastaavaan tuonne sotkeen noihin roikkiin ja TikTok-kilveihin ja muihin. Katoppa ne miltä näyttää meidän. Nyt nähdään miltä näyttää plaakeri. 4 vuotta ajettu plaakeri. No se on saatana palannut kiinni sinne. Oi, tämä on niin paha. Ei muuta kuin takaisin, kun saa. Pikkusen sylkäsee sinne.
4 vuotta jyystettiin. Parahillahan 9000 RPM ja 900 heppaa. Plus. Saanko tämä männän painaa pois? Ota mäntä pois. Katsotaanko sä männän rennat, vai onko nekki palannut kiinni? Miltä se mäntä näyttää, kun tullut mäntäpistiä? Pinnotteet on lähtenyt lakrusta. Niin helvetti. Mikkä veivit siellä on? Katsokaa! Max Speeding Rods. Eihän täällä ollutkaan oikein hävit veivit. Ne on tuolla hyllysänne pois. Mä oon tuolla. Eikö se ne on tuolla hyllysänne? Niin kyllä toinen pultti meni. Se meni tuonne. Se on tuolla männän päällä. Se on taas jotakin lisää rojua. No, se on purtuvaihe. Oliko meillä nyt jotakin laatikkoa näille? Ei, no tuonne. Mikä on se magneetti? Minkälaista? Mä en tiedä, Parkkia ne se otan on. polykarpaattia Kiinasta. Mikä se on se? Tuossa on magneeto. Mikä se on? Siellä on. Romu. Tuolla. Nää on sininen. Terve laittaa, että pitääkö kakkua tulla. Tuo niin kiva. Kakkua. Jaahan kakkumaista. Oliko meillä nyt laatikko näin? Aika niihin laittaa jotakin numeroa johonkin. Tänne vois kyllä rälläkällä vetästä jonkun. Totta kai rälläkin. Pitäisikö se laittaa niinku ihan vain, tiedätkö, jollakin terävällä esineellä? Piirtää siihen. Kauniisti. Nämä on 4 vuotta ajettu. Tämä on todennäköisesti huonoin laakeri. Hyvin soi ja rämpättää. Vähän tuolta keskeltä on. No siitä on pinnotteet lähtenyt tuosta. On tästäkin lähtenyt. Täällä on jo vähän niinku tuommoista irronnut varmaan tästä laakerista tuota. Jäänyt tuonne. Nyt kurkatahan miltä näyttää Kampiaksilla. Kummasta päästä? Runkolaakeri. Katsotaan sieltä mistä saa vitistä irti. Jos ei tuo Tilttoni ei oikein hirviästi kahto. Heti 6 saatana. On nää pikkusen tuommoista. Pari kertaa kun pyyhkäsen. Siinä on Kampiaks, jolla. 80 Mirkalla, kun olisi pyyhkässyt, niin se olisi ollut hyvä. Joo. Se. Ei oo sekään huono. Oisko tällä tohtinut soitattaa vielä? Kommentoikaa alas. Siinä vaan. Ei nämä hirviä huonottaa. Ei nämä oo. Kuka tämä vielä ois voinut yhden kauden pöydän? Niin, ja se ei oo Mersu Niin, se ei hajua, kun se ei oo tiisseli. ja Mersu. Ei, kyllä Paunilta pitää mistä on Joo, ei oo kyllä mitään hyvää sanottavaa. No niin. No niin, sieltä se tuli. Siihen on kannen tiivisteen ja vaihdettu enempi kuin vähempi. Niin, tiedä vähän. Mitä olit kysymässä? Niin. Eikö tämä lyö nyt ihan mutteliin? Tämä lyö Kukit pois ja... roskalaatikko. Niin on. Roskalaatikkoon lyöhän tämä. Ja tuo Eikä saisi laiteta. pois. Poika kotiin. Poika kotti. No niin. Veissuli. Meillä on ollut pientä taukoa tässä nyt vähän aikaa. Muutama Joo. hassun pyrähä päivä. Joo, käytiin pikkusen ottamaan lepiä ja miettimään syntejä syviä. Mikä on tämän päivän agenda? Tämän päivän agenda olisi nyt, tosiaan purettiin moottori pois ja todettiin paljon pieniä kaikenlaisia vaurioita ja kansi on nyt käynyt hiomolla. Siellä oli 8 kappaletta pakoventtiilejä solomusa ja sitten saatiin se takaisin ja ilmeisesti meillä muuten on jäänyt sinne kaikki tiivisteet. No ei se mitään. Mut joo, kansi on nyt restauroitu kuntoon. Siellä on uusia pakoventtiilejä ja oikastu ja perinteinen setti siinä. Ja tässä mä nyt kerkesin jo vähän aloittaa purkahan tätä. Tämä on se moottori, mikä on joskus aikojen alussa. Ihmiset, jotka on seurannut pitemmän aikaa, niin tietää. Tätä on jokunen vuosi takaperin jo värkätty. Eli tässä on nyt 3/2 alakerta. Ja siellä on männä paikallahan. Siinä oli korsetit ja vehkeet ja systeemit, mutta mä otan ne nyt pois. Ja mä laitan
3.2 öljypumpuun ja 3.2 öljypohjan tähän tuosta moottorista, mikä oli paikalla. Ja koitetaan kasata 3.2 moottori nyt. Katsotaan minkälainen siitä tulee. Meillä ei ole tosiaan aikaisemmin 3.2 myllyä ollut. Se on ollut aina 3 litraa se alakerralla ja 3.2 on saanut omat haasteensa sitten tietysti kyllä, mutta kokeillahan nyt! Joo. Minkälainen siitä saadaan? Siis eihän näitä voi laittaa. Ei jumalan tähden tuosta saatana. Sitä näitä mäkin. Vai mennäänkö me johonkin semmoiseen yleisautourheiluluokkaan täältä? Ei mennä, tilataan uusta kaapea. Olisiko se viisaa? Käsi tossa. Pääsikö vähimmällä kun tilaa uuden takapäin? Karakesoppi. Vois se nyt, että ne ois niinkö edes kauan alussa niinkö. Heti ensimmäinen kisa ajetaan betonivalleja. Se kannattaisiko siihen kuitenkin laittaa tänne? Lähtää tuosta teipin. Jos nyt haluaa jotakin tehdä, niin voi enemmän jotenkin laittaa, täällä käy vähän testaa. Voi enemmän, no ei siinä tarvitse leviikkeitä välttämättä ollenkaan. Ei me laitetakaan niitä vielä paikalle. Eli mihin tulokseen nyt sä sitten oikein niinku noin varttitunnin keskustelulla ja romppeitten kantamisella päädyt? Kannetaan vehkeet takaisin, tilataan uudet. Niinkin yksinkertaista. No joo. Käydä mikä? Maavanahan aikaiset meinas käydä. Meinas jää runkopultit kirimättä. Mutta ei niitä ruokatakaan. Mä annan sormimuenttiin panna. Niin se sitten jo pysyy. Joo. Tuolla on pahko. Mä tumma. Ei. Se on heti On kun kyllä Finnis. Se on heti kun Miro tekee. Tulee tuolla putki näin pitkänä. Onko arvauksia, miten tämä tehdään? Ai mulla. Sulla. Tämä pitäisi saada tänne päin. Miten sä sen tekisit? Te bossikkas. Mä laittaisin sen jonkun hienon systeemin ja vetäisin sitä ulospäin. Niin mäkin varmaan tekisin. Pitääkö meidän tehdä sen? Ei oo vettä millä pestä, niin pyyhitään vain pölyjä. Niin, Eli ensimmäinen työ tehtävä. Niin, hiotaan tuosta vähän pellille, että saadaan siihen laitettua hitchitappi. Näin on. No varmoja vastaan. Steppi 2. Joo. Saamme väärään suun. Eikö täällä on virta? Jah. Tästä vetopiste. Olisiko tämä hyvä? Mä pidän toista päästä kiinni. Niin joo. Näytät havia. Mä uskon, että nämä ei välttämättä ole ihan semmosia pätkiä, mitä kannattaa kuvata. No kerro nyt että mitä sä niinku... Koitaan saada tämä tarttumaan tuolla. Mutta mikä on niinku se suunnitelma sen jälkeen? Kun se on siinä kiinni. Palaakohan meillä Eku tästä? Kerro saa. Ei mä kerro mitään. Mitä te äsken puhuit? Me suunniteltiin hirveästi kaikenlaista. Tuosta me vetään sitä tänne suuntaan, että se tippuu tuosta nosturilta se auto. Niin. Niin siinä käy varmasti. Se nosturilta. Ei se siitä. Siihen tulee reikä. Ei todellakaan. Kahtoo kyllä siihen malliin tuolta. On tullut jo pätkän matka.
Mistä sä vetoklimutterin tähän löysit? Tuolta miljoonalaatikosta. Siellä oli siinä hinauslenkkikin, mutta mä mietin, että se on varmaan sitä tarvii vielä johonkin. Kuka tunnustaa ajaneensa saatana mun helmapeltin tämmöiseen kuntoon? Kommentoikaa. Alas. Perkele. Tätä kuulemma mä jäin jostain paitsi. No katoppa, kun se tuli pikkusen vähän niinku hyvin tuolta ulos. Se on nyt niinku ulospäin lontolla. Tehdään tuohon vielä toinen hitsitäppi. Jep, sitten naputellaan sitä takaisinpäin. Jep. Hyvin on sun 1000 kiloa hepi kesti. Ei koukka. Ja se siitä suoristuu. Topi sanoi, että se on aika lailla suora. Ei täysin suora. Jos me pois luetaan tuo kohta, niin... Ehkä tuo. No miten niin? No tuosta tuonne päin, se on aika suora. No tuohon asti hyvä. Niin. Täältä tänne. Eihän meillä ollut kuin tässä kohtaa lomma. Niin. Nyt se on vaan toiseen. Niin nyt se on ulospäin. Se on helppo takoa tuosta sisältä. No helppo ja helppo. Mutta ei arvostella keskeeräistä työtä, Niinpä. katsotaan sitten joskus, kun se on valmis. Parin vuoden päästä. Ei tänä iltana, mutta katsotaan joku päivä. Mä taas tein toisen zoomauksen. Minne se hävisikö? Sieltä se kurkki. Joo. Me ei edelleenkään me ei arvostella keskeeräistä. Eikä tämä ollutkaan valaa. Ei todellakaan. Nyt se on aivan hyvä. No se on niinku... Ootapa mä... Katsotaan tämä linja koko ajan paranee. No saa. Eihän meidän tarvikko sitten otetaan tuolta poikki ja leikataan tuosta pois. Tähän vaan uusi pala. Kannattaako sitä silloin suoraan? Ei tämä ei. Laitetaan tähän uusi pala. Niin. Kun eihän se katso tänne, että tämä hakataan sisälle. Tai ei sisälle, mutta Suoraksi. suoraksi. Mä haen rälläkä. Oli taas kannattava. Näin no. Mukava zoomaa. Ai, ei pääse zoomaan. Jos nää silleen ihan... Melko hyvä, Sitten kato, panet sitä pikkusen ulospäin. Niin. Se on lentokoneet työkalulla, tiedätkö? Sille. Se on melkein jo hyvä. Palattiin lähtöpisteeseen. Eikä palattu. Ovien toisella puolella tapahtuu, mutta onko täällä tapahtunut yhtään mitään? Täällä on monenlaista. Mitä kaikkea täällä on käynyt? Mitä saa niitä? Ei saatana sekin oli. Jos nostais, niin se asuisi. Oi helvetti. Tää on kuule, tää on sitä nikkaroa. Niin, sehän menee kato yläportaasta sitten. Niin joo. Nostapa. Mitä tehdään? Tämänkö tarvitsee käsiä? Tuo pitäisi niinku vielä oikasta. Jotenkin se pitäisi saada tonne sisälle. Sieltä vähän takaisinpäin. Tuolla. Tai sitä isoa. Vittu, kosti oikasta. Alkaa olla ihan oikeesti kohta aika tosikin hyvä. Ei täältä mennään vaan takaisinpäin. Ei sitä paikkaa saa. Kyllä se siihen. Ei mennytkö lytty? Ei mennytkö lyttyyn joo. Sinne pitäisi tehdä tommonen pokkaus. Näillä niinku korjaamon työkaluilla niin tämä on vitun helppoa. Siihen tulee helmaa liike. Joo niin tuleekin. Mä en tiedä miksi me nuollaan tätä näin hyvin. Tuohon vaan. Miksi edes piti aloittaa? Ja me nyt haetaan sitä
peltiä. Me laitetaan tuohon pelti. Ja se on sillä selvä, käännetään tuo takaisin pystyyn ja se on valmis. Mastonia päälle. Mustaa mastonia niin on hyvä. Kamera käy. Loppuspiikkien aika. Onko loppuspiikin aika? Kyllä. Jaa, iltaa vasta nuori. Kameramies lähdö kotiin. No, pikkuhiljaa pitää lähteä. Aamulla kukaan pieruhu töihin. Niin. No joo. Siinä olisi nyt Pertta 32. Hattu olisi päällä ja männät sisällä ja öljypohja vain puuttuu enää, niin sitten voisi asennella sinne nokka-aksilat vielä paikalleen. Mutta ei mitään. Nyt lähdetään kotia nukkupepetteleen ja lähdetään seuraavalla videolla sitten kasailemaan moottori loppuun ja saamassa paikalleen. Vai mitä, Topi? Joo, lähdetään poikki. Kaikki rakastava Vossikka. No vielä viimeiset zoomaukset. Niin. Vossikka on siirtynyt eskortista BMW-harrastamisen pariin. Miltä se tuntuu? Ei oikein hyvältä. Eikö tunnu hyvältä? Vinovo Lovo se on oikea. Vinovo oli TikTok-videokin, silloin mä yritin myydä pääsylippujakin siihen aikanaan, mutta se jäi vaan laihaksi se homma. Sitten meidän tettiläinen, tettiläismies, niin siitä on tullut vakinainen mies. Eli mä oon nyt tettiläinen. Sä oot nyt tettiläinen. Sä harjoittelet, kun nyt me katsotaan sitten, kommentoikaa alas, minkälainen meidän uusi kameramies on. Lähdetään vielä, kommentoikaa seuraavaa. Ei, kyllä pitää heti kommentoida. Haukkua pystyä, niin oppii talon tavoille. Niinpä. Niin se menee. Mut nyt lähdetään nukkuun. Hyi. Väärinpäin se sun magneettis. Niin onkin, mut tuokin on. Pitäis tuota olevan vähän. Se on niin kuin 3